Aikaisemmin päivällä ostettiin äkkilähtö Egyptiin ja aamulla lähtee lento Helsingistä. Ready to go. Kello on 12:30. Bussi lähtee 1:15. Koitettiin nukkua. Nukkuminen ei onnistunut. Nyt pitäisi vaan venata, että kohta pääsee lähtemään. Kierrokset korkea. Jännittää liikaa. Ei voi nukkua. Nyt alkaa matka kohti Egyptiä. Ensimmäisenä kohteena tietystikin Jyväskylän matkakeskus. Ei olla aika ammattilaisvlogaajia, mutta kovasti koitetaan esittää kaikille, että oltais. Tää on meidän plääni. Ollaan päästy tänne Onnibussiin. Varmasti menee nukkumiseen tää reissu, toivottavasti. Ollaan perillä Helsingissä 5. Kello on nyt 2. 5 ollaan perillä. Otetaan seuraava update todennäköisesti lentokentän läheisyydestä. No, Helsinki Airport. Nyt mennään terminaaliin. Bussimatkalle huono, en sano nukuttua. Oli kylmä. Nyt on toivottavasti lämpimämpi. Ja nyt päästään ehkä kahta lentokoneessa. Ollaan täällä lentokelloilla odottamassa lentoa 4 tuntia varmaan. Mitsi syö vähän ampalaa. Sitä ollaan lentokoneessa. Juu, lentokoneessa. Jätti eli kohta Egypti eli. Täällä etsitään taksia. و10 دنانير ما رضيش يطلع البطل ب 15. Mä Sakkiikaan kyllä ihmetellään tätä ajokulttuuria, että Jengi vetää ilman kypärää skoottereilla. Kaikki autot on aivan rämiä. joo, ja nyt me koitetaan etsiä meidän hotellia. Pitäis mennä tämmösen paikan läpi. Päästi näköjään perille ja täällä Blue Diamond Residencekin. Tämmöseen paikkaan on näköjään tulossa yötä. Saa nähdä mitä tästä tulee. Päästiin tänne tuolta kämpille. Ihan kivan näköinen mesta. Täällä on meidän partsi. Haisee ihan todella pahalta haisee. Täällä näkyy tommonen puuli. Vähän ällöttävää. Ihan kivan näköinen. Täällä on kaikki air conditionit ja kaikki. Tänne oli jätetty pientä tämmöstä herkkoa. No joo, tämmönen kiva kämppä. Vessa ja tommonen ja tällään. Saatiin kämppä Akinkaan katsottua nyt. Ei se auta kuin seuraavaksi mennä syömään. Tultiin ravintolämpään. Täällä katsotaan menuja ja voi laskea silleen, että 1 euro on noin 54 näitä. Eli Mä otin salamipizza ja cherry cola. Maksaa pikkusen yli 4 euroa, ei oo kovin niin paha. mä tilasin burgerin, johon sisältyy ranskalaiset ja sitten siihen Pepsi. Ja ne maksuu 4 euron tuntumissa. Toivottavasti ei mene mahat sekaisin näistä. Sehän on niinku aina se pahin juttu, mitä täällä tapahtuu. Legit vlogi. Siis me saattaa antaa jotain. Tämmöiset annokset tuli. Ihan hyvän näköinen. Joo. Ihan järkyttävää juusta. Joo, oli ihan hyvä burgeri ja ranut semmonen aika meat. Ei voita mäkkäriä kyllä, mutta Ihan hyvä pizza. Olivit oli vähän pahoja. Arvosana 6/10. eli täällä ei mitään suojateitä olla turhaan tehty, että pitää aika lailla kävellä silloin kun itestä tuntuu ja päästään autoja. Ei ole ihan helpoksi tehty tätä. Koitan tässä samalla, että jos saataisiin jostain vaihdettua euroja Egyptin punnoin. Toimiskohan? Saankohan Akki meille Egyptin puntoja? Kato, nyt otti rahat kunnolla. Alright. 200. 500. 530. Okei, me ollaan aika rikkaita, eli saadaan yhtäkkiä 530 Egyptin puntaa. 10 530. Eli ei paha. Ei yhtään paha. Eli tästä lähtee. Nyt voi antaa tippejäkin jengille. Nostaako äijänkin? Skotakin nappia. En ymmärrä. Tässä vaiheessa lähdettiin ihmettelemään ja kiertelemään katua ja törmättiin ja tutustuttiin tämmöiseen 20-vuotiaaseen Mahmud-nimiseen äijään. Ja vaikka me vielä tässä vaiheessa tienneet, että hän tulee vaikuttamaan reissuumme isosti. Like granite apple. Yes. Oh, Saa nähdä mitä tapahtuu kun juota. Että ei varmasti mitään pahempaa. Aika lämmintä. Are you like a big tea guy? Tosi kuumaa. On hyvä.
What the, is Hakuna Matata? Täällä on kyllä jo minkälaista niin sähkövempeleistä, että täällä pääsee ajelemaan niinku ihan millä vaan. Täälläkin joku pikkulapsi ja tämmöisellä kolmisuorisella sähköhommalla. Ja mitä mieltä Akki tästä? Tää on ihan huvittava. Jokaista niinkö laitetaan, jokainen on sähköllä ja kaikki ihan hullua vauhtia ilman kypärää. Mennään hakemaan nyt ensimmäisen päivän iltapalaa. Ei tiedä vielä mistä ravintolasta, mutta koitetaan löytää nyt joku hyvä ravintola tosta. No niin, ensimmäisen illan iltapala tässä. Näyttää ihan yllättävän hyvältä. Meitsi taisi maksaa tästä joku 3 euroa. Mulla maksoi alle 2 euroa. Ei oo paha hintainen yhtä ja menee tossa ja oli kyllä älyttömän hyvä ruoka. 3 euron ruoka kyllä niinku oli bueno. Oli tosi hyvä. Joo, paras tähän mennessä. Tämä Mahmut, johon tutustuttiin, niin ehdotti meille tämmöstä veneen retkeä, joten heti seuraavana aamuna me lähdettiin sinne. Hypättiin johonkin paikalliseen naksiin. Oli laittamassa turvavyötä kiinni, mutta ei oo turvavyön paikkaa. Äijä vie meitä kaikkialta. Kohta pitäis päästä veneeseen. En tiedä päästäänkö me tosissaan tohon veneeseen, onks tää joku pränkki, mutta aika hyvänäköinen venees tonne lähetään. Sitten lähdetään liikkeelle. Tunti Venäjältä. Tunti luvattiin, että lähdetään ja sitten nyt lähdetään. Porukka tulossa myymään tai tuotteita mitä onkaan, niin tommosella veneellä tehdään meidän veneen rintaan. Nyt mennään isolta veneeltä pieneen veneen ja ne heittää sillä meitä tuohon Orange Bayn rantaan vissiin. Tästä ei oo enää kuin parisataa metriä tonne, niin täällä hyvin pääsee. Tänne saavuttiin Orange Bayhin. Ihan jäätävän nätin näköistä. Tilattiin Jakin kanssa 10 eurolla joku hedelmälautanen. Kaveri pyysi tippiä, että antaa vähän isomman lautasen, niin Akki lähti hakemaan käteen. Tällainen yleinen niin näkyy niin ihan jäätävä, että ei täällä niin voi muuta kuin hymyillä oikeastaan. Tämmönen saatiin 10 ja kyllä maistuu hyvältä nää ämmentyt mangot. Hyvää mangoa. Ihan jäätävä hyvää mangoa. Ehittiin ole jo saarella pari tuntia, niin lähdettiin siitä sitten laivalle syömään ruokaa. Tämmöiset annokset. Ruokaa. Ainakin hyvät maisemat, jos ei muuta. Seuraava osa veneen reissua olikin sitten sukeltelua koralleilla. Siellä on seuraavat korallit, jotka odottaa. Toi oli kyllä nätti, että vaikka tässä kamerassa ei näy, niin siellä oli paljon eri värisiä kaloja. Ja sitten noissa koralleissakin oli vielä jonkun verran ainakin värejä. Tommosilla käytiin ajamassa äsken. Hän veti meitä perässä ja me istuttiin tommosen banaanin päällä. Nyt vähän lähdettiin downtowniin eli markkinoille. Sieltä lähti Ronaldon Portugali shortsi ja teepaita. Olisiko 3 euroa? Haluatko laittaa tänne? Niinku 5 euroa itse. Paikallista hawassia ostamassa. Eurolla saadaan. Outside. Täällä ei varmaan hirveästi kysellä lapsityövoimista. Täällä varmaan kaikenikäistä on töissä. Sieltä tulee pohja. Mulla tungetaan uuniin.
Täällä leikataan. Mikä suossa ulkona? Oli kyllä erittäin hyvää ja söisin kyllä uudestaan. Jee, kuka arvaa mihin me lähdetään huomenna? Jos arvaatte tästä, niin... Pistäkää kommentti. Pistä kommentti. Oot kouttia. Mikä kommentti? Yes. Kommentoijien keskiarvotaan 2 paikallista banaania ja 1 tällainen. Pysykää kuulolla. Nyt ollaan aika lailla saatu toinen päivä purkkiin. Paras kokonainen päivä tähän mennessä. Niin ja ensimmäinen. Oli kyllä jees. Eli huomisen tarkoitus olisi mennä safarille ajamaan mönkkäreillä ja myös kameleilla. Mennään nyt johonkin autoilla, päästään safarille päin. Ja jos päästäisiin tänään näkemään kameleita ja safaria ja mönkkäreitä. Menossa ajamaan mönkkäreillä aavikolle. Hyvää meininkiä täällä. Siinä muutamat mönkkärit. Tänne tultiin mönkkäreillä, ihan nättiä meininkiä ja tän näköistä. Käytiin ajamassa tuolla mönkkäreillä. Oli vähän pikkuinen pettymys sille, että seurattiin vain jotain jonoa, joka meni 20 tunnissa. Ja ei saanut kääntää rattia sille, että menee yhtään driftiä tai mitään. Sitten alussa oltiin jonon vikoja. Niin tehtiin silleen, että jättäydyttiin pois hetkeksi ja ajettiin sitten täysiä perään. Sitten toi opas niin sanoi, että meidän pitää tulla sen perään. Me oltiin sitten ihan eessä, että ei pystytty oikein tehdä mitään muuta kuin seurataan opasta 20 kilometrin tuntinopeudella. Meikä lopussa vähän driftaili ja sitten en saanut ajaa enää. Tosiaan joku työntekijä tuli sitten siihen Akin mönkkäriin ajamaan loppuajaksi. You will drive? No. Täällä ollaan lähdössä. Meitsi ajaa aluksi. No niin, täällä on Erik Lasissa. Ei mitään jousitusta, koko ajan kalahtelee. Tää ajoa just. Tuli kuskin vaihto. Kaasua täysin ja viivaa jarrua kohdista ja sitten kaasua opessa. Sille te ajoa tänään. Nyt menossa katsomaan kameleita. Ja ratsastamaan niillä tämmöisellä autolla. Pikkusella porukalla. Ei oo mitkään maailman tasaisimmat tiet täällä. Oikeassa. Täällä on pientä hyppää koko ajan. Tää hienon näköistä. Lämmintä. Ja kaikki hyvin. Hienoja vuoria täällä. Tämmösiä aavikkovuoria. Akki lähtee siellä kyytiin. Tähän sitä niinku parasta. Täällä ollaan kameliajoilla, on kyllä nättiä. Siellä apinoita. It's for money. Okay. $3 each. Tulisiko se? Etäisi sitten tuplave apina. Pikkasen puree. Koittaa kyllä kovasti syö meitä, mutta... Boss. Tämmönen kilpikonnakin täällä. Pikkasen huonoissa oloissa kaveri meinaa tippua. Kameleontteja. 3 eurolla tämmöiset ateriat safarin jälkeen kyllä höllii isosti. Maistuiko? Maistuu. Otetaan tämmönen iltapalapallot tähän. Suklaapallot. Friteeratut joku vohveli. Jotain vohvelia siellä on ilmeisesti ja valkosuklaata ja suklaata. Yeah. Eli hintana
150 Egyptin puntaa, eli noin 3 euroa. Ei oo paha. Ihan hyvä kyllä. Tosi makee, tosi hyvä. Vähän pannari tyyppinen. Very good, very nice. Tää meidän kaveri, tää Mahmud, sitten pyysi, että lähettäisikö me lauantai ja sunnuntai välisenä yönä hänen ja hänen toisen kaverin kanssa nelistään roadtripille Luxoriin 4 tunnin päähän, jossa he näyttelis meille paikkoja. Ei edes älytty, että siihen voisi liittyä jotain riskejä, joten me ihan ilomieli otettiin tarjous vastaan. Pikkasen jännittää. Onko vähän sketsihomma? Sketsihomma, lähdetään 4 yöllä, 3 yöllä jonnekin kävelee, että päästään jonnekin Luxoriin. Pikkasen sketsihomma. Vähän jännittää. Ihan pelleily. No nyt ollaan lähetty tänne yöhön. Ihan pikkasen sketsittää, tossa ei yhtään tiedä mitä tulee tapahtumaan. Ja se on salama päin. En tiedä, onko muiden mielestä sitten yhtä sus, jos pyytää 4 aamuyöllä pikkasen random paikkaa, että päästään päivällä Luxoriin. Pienellä jännityksellä painetaan 4 aamuyöllä täällä autossa, kaverin autossa. Ihan random auto, random äijä. Meidän kuski meni tohon ulos tappeleidenkin randomeitten kanssa, niin se ei oo kyllä yhtään turvallista tällä hetkellä täällä. Tuossa on kunnon tappelu tuossa ulkona tällä hetkellä menossa. Tappelusta sitten selvitti, että ne siinä vaan jotain töni toisia, mutta siihen tuli jotain ihmisiä väliin ja sillä se selvitti. Ei vissiin nukutakaan Akin kanssa yhtään. Ei nukuta yhtään, kun laittoi musiikit ihan täysille ja sanoi, että tänään ei nukuta yhtään, että nyt ollaan valveilla ja ollaan roadtripillä kavereitten kanssa. Tähän väliin pientä taukoa, koska ei nukuta koko yönä yhtään, niin pitää juo pikkasen kahvia. Kaveri halusi näyttää meille hienon paikan, niin ei kai siinä, seurataan vaan. Tänne päältä tultiin. Tämmöisissä näkymissä vietetään meidän sunnuntai-aamua. Että ei kyllä yhtään pahempi. Pikku pysähys tähän motorin viereen. Akki vaihtaa kuskiksi. Täällä Akki ajaa Egyptissä. Matkalla Luxoriin. Kaikkea hyvin. Hengi on stanut kunnon herkusti meillä. Ja juomat. Kaikki kuuluu. Ja paikallinen ajokortti totta kai. Niin, Akki tietysti sai paikallisen ajokortin siihen kuuluu. Ja sitten kuuluu kaikki tää matka ja kaikki. Ihan älytöntä niin koko päivä 60. On tää niinku halpaa. Aletaan saapumaan Luxoriin. Täällä on aika hienon näköistä. Ollaan saavuttu Luxoriin ja kello on 8. Kohta mennään johonkin temppelille katsomaan. Sitä nyt ollaan menossa tohon temppeliin. Meidän oppaat ei tullut mukaan. Eli Elafar Temple. Mennään tutkimaan joku 3000 vuotta vanha. Maailman isoin. Saatiin Akin kanssa tämmönen tour guide. Molemmat maksaa tästä 5. Onko Vertti sana? We walk there Yes. and then we start that tour. Okay. Okay. Hello. Yes. Show me a picture. Yes. Okay. Hän on kuulemma paras turistiopas. Mä uskon, että joku muukin on täällä saattanut sanoa, että ne on paras turistiopas. Luxor on kyllä ihan nätti paikka.
iso temppeli. Iso temppeli, iso huijari. On nättiä. People they came to clean their body, clean their body, washing hands or something, and then they visited. Sopi tilaa. Mahmud, anna että. Juu, siinä hetki kierreltiin ja sitten palattiin takas meidän kavereitten luokin. No niin, selvittiin tuolta temppeleiltä ja nyt tultiin tänne Niilirantaan. Ekaa kertaa nähdään Niiliä. Kohta lähdetään ajalle veneellä tonne. Veneajelulle. Täällä ollaan Niilin... Niilin River, onko se joki vai mikä onkaan? Jäätävän lämmin ainakin. Jäätävän nättiä. Elävä hymyile. Siis yhtäkkiä tultiin jonnekin eläinpuistoon, ei meillä ole mitään hajoittu, me tullaan tämmöiseen, mutta jos kuuluu hintaan, niin ei kyllä yhtään haittaa. Niinku kattokaa. Strutseja ainakin täällä. Täällä eläimet kyllä... Kaikenlaisia eläimiä. Näet pelata krokotiileja, elää ihan sairaanhuonossa oloissa. Lilbrot kyllä ei kyllä elää hyvin täällä, että jonkun tyyppinen banaanifarmi täällä. Ihan vihreitä vielä kaikkia pieniä. Banani. Jees, päästiin kulkemaan Niilinjoen yli. Ja nyt takas. Tää ei vie meidät sen kotiin syömään jotain ruokaa, aika nättiä. Saadaan ihan niinku paikallista kotiruokaa. Yes. This Egyptian food. Very good. Egyptian ruokaa. Yeah, strong. No niin, nyt lähtee testiin. Jäätävää paikallista ruokaa. Nää jäät niinku plessaan, että tuo kotiin antaa sairasta ruokaa. Very good. Good eat. Yeah, täällä on kananmunaa ja Can eat this. täällä on jotain juustoa. Green burger. Sitten jotain pinaattikeetomatusta, jotain varmaan lihasta, jotain tosi ytäkkää. Mesh. Tekee vahvaksi ja sitten on vähän täällä tämmöstä ja syön kaikenlaista leipää niinku dipataan kaikkialle ja sitten on täällä jotain mustaa tomaattia ja kola. Paikalliset lapset on ihan innoissaan, kun tämmöisiä valkoisia äijää on täällä. Me ollaan julkkiksia täällä Afrikassa. Thank you. Bye. Come. Ai. Täällä on banaanipuita ja appelsiinipuita ja Limon? ja sitruunapuuta. Siis täällä on todella syvällä niinku paikallista alueella. Mennään tänne meidän kuskin kotiin. Ja kaikki lapset kattoo meitä, kun me ollaan turisteja. Me ei ole ikinä nähnyt varmaan turisteja. Me ollaan jossakin ihan niinku... Täällä ei ikinäkään turisteja. Me ollaan Aken kanssa täällä ihan innoissaan, kun nähdään kaikenlaista tämmöstä. Paikalliset miettii, että mitä tässä on hienoa. Joka päivähän tämmöstä. Ei oo suomalaisille joka päivä tämmöstä, mutta kyllä se innostaa. Almost. Again. Okei. Bro, it's kaveri vetää nyt jongleerasta. I will show you. First you throw with where is two and you like you throw one and then this. Like Oi. Okay. Täällä kun pyörii, niin kyllä nousee kiitollisuutta tai niin kuin mahdollisuutta tämmöiseen matkustamiseen. Sitä on niin kuin onnellisuutta. Siellä mukavia kavereita, lämpö. Ei tässä niin kuin hirveästi tarvi huolia mitään. Täällä näkee kaikenlaista. Jopa valkoisia aaseja. Kaikki lähtee ratsastamaan tällä paikallisella aasilla, niin kuin joka oli tuolla puskassa. Kaikenlaista. Vähän hauskaa nämä paikalliset. one picture. Tää vetää
Mahmudin serkku vei meidät tämmöiselle kävelylle. Mahmud ja se meidän ajaja nukkuu. Täällä ollaan paikallisilla viljelmillä. Täällä kasvatetaan lehmiä ja sitten täällä on buffaloita, mustat. Tuolla näkyy buffaloita ja tässä on niiliä. Haikaroita näkyy ja näkyy jotakin sinisiä lintuja. Tosi hieno ja älyttömän kuuma, 35 astetta. Koirat koittaa hyökätä, mutta meidän äijä ottaa tämmösen kepin, niin ei pääse lähelle. Täällä on tämmösiä villikoiria, niin pitää varoa. Eki täällä esittää paikallisille, miten uudet vehkeet toimii. Oi. Jengi on ihmeessä. Kato, Eki. Kaveri iska antaa meille ruokaa. Tosi hyvän näköistä. Tosi vieraanvaraista. في أيام بدنا تجي تشوفيهم في أيام. Alkuperäisenä tavoitteena olisi ollut mennä illalla takas Hurghadaan, mutta nämä meidän kaverit suostutteli meitä jäämään tänne slummeihin yöksi ja mehän suostuttiin. Siisti päivä takana. Väsyttää aika paljon. Ollut vaikka minkälaista. Itkettäni on naurattanut. Nyt nukutaan täällä. Tää on meidän kuskin kotona. Huomenna aamulla hyvää aamulla. Täällä on tää meidän kaveri. Nyt nukkumaan ja huomenna aamulla sitten semmoiselle temppelille ja sitten aamulla Hurghadaan se. Maanantai alkaa jostain slummeista, missä nukuttiin näiden äijien kanssa. Mä näytän nopeasti vähän. Täällä. Tosta vähän näkee. Sitä paikallinen aamupala. Tuolla oli ihan perus, että nuoriso ajaa kaikenlaisilla autoilla ja mopoilla. Äsken puhkesi rengas. Saatiin rengaskunta mennessä olla vaikea saa rengas irti, mutta nyt ollaan taas liikenteessä. Kylää hereillä ja 30 taas lämmintä. Käydään jossakin temppelissä ilmeisesti. No niin, tultiin poikain kanssa jonnekin temppelille. No joo, täällä on tommonen temppeli ja jotain tämmösiä hautoja ilmeisesti noin. Tunti vietettiin siellä temppeleillä ja oli ihan nätti. W-pyramidit. Tai en mä tiedä, onko nää pyramideja vai mitä näitä, miksi näitä voisi kutsua. En tiedä miksi näistä voi kutsua, mutta oli ihan hyvät pyramidit joo. Mä kerron teille info tästä. Tää oli Egyptin 6. Faaraan dynastia. Niin. Ja se asuu täällä. Tässä vaiheessa lähdettiin ajamaan takaisin Hurghadaan päin, eli taas 4 tunnin matka edessä. So beautiful. Tän tasosta musiikkia oli koko matka ajan päällä. Välillä sai kyllä vähän pelläitä, niin kuin tästäkin klipistä saattaa huomata. Tänään oli rantapäivä. Oltiin tuolla biitsillä, käytiin 3 tuntia. Ihan kiva keli oli. Saatiin hyvin saatiin brunnaa. Nyt käydään kämpillä ja enää valmistautuu jo illalla lähdetään sitten Kairoon bussilla. Toivotaan parasta. Viime yönä oli tapahtunut joku tapaturma, oli pari kuollut ja sitten oli loukkaantunut aika monta kymmentä bussissa. Mutta katsotaan, että meillä käy hyvin ja me lähdetään yöllä tosiaan sinne. Hyvää päivää. Täällä Egyptissä on nättejä, kun voi ostaa näitä limsoja ihan ilmaiseksi. Jos haluaa ja tykkää, itse tykkään ainakin limsasta, niin näitä voi ostaa vaikka 6 tai 7 joka päivä, koska ne on niin ilmaisia. Nyt otetaan pientä opiskelutaukoa Spritein kanssa. Tämmöisissä maisemissa. Lämpö hyvä, herkut hyvä seura. Päivä on siis tiistai. Ja nyt lähdetään syömään ja syömästä lähdetään morottaa vielä Mahmudia. Sen jälkeen jos tarkoitus käydä vielä tuolla keskustassa downtownissa vähän shoppaile mitä löytyisi vielä, ehkä jotain vaatetta. Sen jälkeen sitten 12 lähtee tuo bussi lähtee sitten. Jos bussi tulee, niin sitten bussi lähtee. Bussilla lähdetään sitten kohti Kairoa.
Vika ei kiinnosta yhtään. Pitäisikö kusettaa huomenna? Sitten lähdettiin taksilla metsästämään bussiasemaan. Tämmöisellä bussilla mennään. Toivotaan, siis me oikeesti Akin kanssa toivotaan erittäin paljon, että niinku mennään turvallisesti perille. Kuskille vähän jalkaloukussa, saa nähdä miten jaksaa painaa kaasua. Joo, tossa Akin takana kuski näyttää jalka olevan pikkasen. Toivottavasti ei kaasua sitten tuu liikaa. Joo, kyllä. Bussista jatkettiinkin sitten taksilla kohti pyramideja. Niinku ihan massiivisia. Nyt ollaan saavuttu tänne isoille pyramideille. Ja nää on niinku on massiivisia. Ja mennäänköhän me väärää reittiä? Mennään täältä. Ei sieltä ehkä pääse. Tossa pääsee. Pääseekö? Mut 7 tuntia oltu bussissa tätä varten. Täällä ei nyt melkein ketään turistaa, niin käydään äkkiä nauttimassa tästä, kun pystytään vielä nauttia niinku rauhassa. Tännehän tulee niinku tuhansia ihmisiä ihan piakkoin. Sphinx ja kaikki. Kaikki täällä hoidettu hyvin. Ja tässä on tämmösiä turisteja. On taffin tota. Seuraavalla turistilla vielä matkaa, mä kerken lähteä. Täällä on. Missä me on? Where are we? Jossain pyramidionkalossa täällä. Ensimmäistä kertaa elämässä koskemaan aitoihin pyramideihin. Ihan pikkasen iso. Nyt mennään koskemaan sitä, koska en mä tiedä saaks toisten autoihin koskea, mutta ehkä tää on niinku erikoistapaus. Tästä saa voimaa. Sä saat semmosen egyptiläisen voiman. Mä en tiedä onks tää aito, koska täällä on niin vähän jengiä. Mä en tiedä onks tää vaan tehty turisteille tää meistä. Täällä ei ketään. Joo, täällä ei niinku mun ja Akin lisäksi ei näy muita kuin poliiseja ja työntekijöitä. Että tää on salee feikki. Siis nääkin on hienoa silleen. 6/7 antaisi ite tolla. No niin, täältä lähtee tunnin kameloajelu. Aika sairas, tulee tunnin reissu, kamelella vedetään. Äijä kuskaa meitä. 10 euroa maksaa per nokka ja kyllä me lähdetään niinku kokemusta vahvasti hakemaan tästä reissusta. Pitäis saada joku sairas kuva, semmonen missä näkyy kaikki pyramidit ja vaikka mitä. Täällä kamelit kulkee eteenpäin hitaasti ja varmasti. Lepposta kyyti. Jengi panaa kamelilla tuolla. En tiedä kuinka hyvin näkyy kameraa, mutta paljon kameleja liikenteessä. Vieläkin aika vähän näkyy turisteja täällä pyramidialueella. Me grindataan täällä aika leppasti. Ekille tulee Vilma-merkintä, mutta ei paljon haittaa. Sitten tää meidän opas halusi ottaa meistä pari kuvaa. Sanoi, että osaa ottaa tosi hienoja kuvia, mutta no, onko nää hienoja? No niin, meitä viiän täällä nyt kun kamelia narusta. Aika kiva on näköistä. Äsken otettiin sairaita kuvia. Tää on joku kameramies. Antoi viisaan miehen neuvon, että etsikää iloisuutta, elkääkää rahaa. Niin, katsotaan nyt mihin se vie. No niin, täällä ollaan hyvää tovi jolkiteltu näitten kamelien selässä. Ja nyt ollaan menossa tonne Sphinxin luo. Onko se Sphinx? Sphinxin joku. Sphinxin luo ollaan menossa. Nyt lähdetään tuktukilla museolle päin. Museolle päin tämmöisellä tuktukilla. Euron maksaa. No niin, nyt ollaan matkalla tänne Grand Museo, uusi museo. Maailman isoimpia museoita ilmeisesti. Joku muukin on tullut katsomaan, mitä täältä löytyy. Ja nyt haetaan liput ja sit mennään sisään.
Nyt voi sanoa, että ollaan saavuttu tänne museolle. Ihan älyttömän jäätävä meininki täällä. Tää on tämmönen aulatori, mikäli. Joo, joku aulatori heti alkuun tommonen jäätävä iso patsas. Ja mä en edes tiedä mihin suuntaan täällä kannattaa lähteä, kun tää on niin iso. Jostain syystä kun oltiin tuolla, niin jotkut luuli, että mä olisin Haaland. Perus Haaland juttuja näkää. Siis mähän on Haaland, pelaa futista. Niinku mahtavaa nähdä nuoria faneja täällä, kun tulee ottaa selfieitä. On niinku mahtavaa. What is this, jengi? Mitä tää on? Täällä kertaa huhu, että Haaland on tulossa. Siinä sitten pari tuntia ihmeteltiin museoa ja jatkettiin matkaa. Ollaan päästy museosta. Nyt otetaan pikku safkat täältä, niin jossain tässä pitäisi lähteä takas Hurghadaan päin, mutta nyt syö tämmöisissä maisemissa. 8 tuntia bussissa. Tämmöisessä tilassa jalat ei mene suoraan vaikka mitä tekis. Erittäin aamusta. Taisi ollut 5 tunnin bussimatka ilman pysäyksiä. Taas pysäyttiin nyt 30 minuutin päähän tuolta pääkohteesta. Tuossa on eessä joku pelle, kun aina koskaan tähän penkki tai rakettaa jossain WhatsAppissa. Tää WhatsAppissa raketti. Tämmöisissä fiilikseissä. Mä menen ehkä hulluksi, koska tossa on mennyt varmaan 20 minuuttia lisäaikaa viime klipistä ja sitten Google Mapsin mukaan vaan tullut lisää aikaa, niin että nyt olisi 39 minuuttia aikaa. Hakuna matataan, vaikka viimeksi tuli 35. Ja taas pysäytään varmaan 10 minuutiksi. Päästiin vihdoin bussista ja tultiin tietysti syömään tänne Boskaan nyt varmaan 5. kertaa tällä viikolla. Mikaillaan jäätävät setit vielä tähän. Ja haetaan vielä Mikan päivä aamupala eli mäkkäri tietysti. Äsken saatiin kämppän luovutettua. Kyllä se niinku alkaa kertomaan, että reissu on niinku pikkasen alkaa olla lopussa, mutta tässä on vielä hyvä aurinko-ottoaikaa ja näin. Täällä painetaan viimeistä teitä. Tunnin päästä pitää lähteä lentokentälle. Täällä ollaan Hakuna Matatassa. Sister, really? Yeah. Oh, thank you so much. Antoi mulle tämmösen. So nice guy. This guy. Best guy in the world. Yeah, anytime, So nice. welcome, anytime. Mä en oo tullut aikaa tällä Time, right? Yeah, Thank you so much. Thank you so much. I love you, bro. Come see you, See you, man. I love you, I love you. Have a nice day. Next time if you come, stay 1 month, inshallah. We will, for sure. If you come, inshallah, stay for Masharabia here. Yes. Yes. Tää mennään vielä portaisiin ja tähän niinku periaatteessa voi sanoa, että reissu päättyy näihin portaisiin, että mitkä fiilikset? Onko W-fiilikset? Ja on se nähtiä mennä Suomenkin väliin. Just lähdettiin pois lentokoneesta. Ollaan nyt lentokentällä. Eli Suomessa. Ei varmaan edes laitettu tää vlogiin, koska se varmaan loppui se vlogi.